2-5. Kaksi kuusi. Etiili tuli näin, kun mä työn. Ja pituuspaikalla Elina Sorsa. Tämän päivän kolmas ja pronssi ja Timo Tonkunen, yleisurheilutiim. Ja hyvä on tämäkin hyppy. Yleisö. Heikki Taneli valmistautumassa kolmanteen yritykseen. Suomen ennätystä sivuavasta korkeudesta 2-3-1. Suomen ennätys on sekä vika polun että Toni Huikurin nimissä. Tuleeko nyt kolmas mili tähän sadakkeeseen? Ei tänä päivänä, mutta tulossa on. Suomen mestari tänä päivänä, Heikki Taneli.